Tähän löydettiin oikein eläintarha täältä. Niin on. Melkoinen. Hän se kuvaa. Aasia. On se kuvauskone. Kyllä hieno kuva, kun on Aasia toi linnoitus samassa kuvassa. Sä voit kuvata, miksi on vähän tai miksi te sanotaan vähän. Joo, toi pitää toi auton moottori saada pois täältä ja kaikkea. Joo. Sä voit mistä kuvitella se musiikki, se on ihan kausta. Aina jokaisen pätkää vaihdat sen. Tai kodista, niin kyllähän mies kävelee pari askelta edellä, ilman muuta. Paitsi sanotaan, että Israelin puolella 6 päivän sodan jälkeen mies, vaimo kävelikin pari askelta edellä. Ja syytä tiedätte. No, joka tapauksessa arabikulttuurissa on vielä se, vähän niin kuin siellä, kun pintaa raaputtaa, niin siellä se on se beduinikulttuuri aika lähellä. Okei. Okay. Mutta sitten siinä, kun lähditte pois hevosen selästä, niin tulee sitten semmoinen tapahtuma, että se kovasti pyytää palvelurahoja. Ja sitten pitää paksis. Eli he pyytää... Tulee Badi Musaan Petran takia, koska Petra on tuossa lähellä, niin tämä on tuttu. Meidän hotelli on tuossa ihan oikealla ja huomaatteko tässä näitä kauppoja on, täällä voi katella ja kävellä. Ja... Hong Kong, Hong Kong.